Täällä taas ja jälleen kerran, kuten autosta ehkä näette, ollaan Maikelilla pelaamassa. Me ollaan menossa tämmösiä mutanuudelleet tapaamaan tähän. Kaikilla on hienommat autot kuin mulla. Voisi vittu nyysiin noita jonkun hieno auto, jos vaan tää tehtävä sen sallii. Mennään katsoa minkälaista uutta tehtävää. Yhtäkkiä tänne lähti Trevor paikalle ja täällä on Franklin te kaikki jo paikalla, kun mä saavun viimeisenä sitten tänne. Ja tuo Trevor näyttää noin oudolta yhtäkkiä. En mä tiedä, on yhtäkkiä kasvanut ehkä hiuksia lisää tai jotain. No toi mun paita vieläkin, mikä mä ostin sille yksi kerta. Franklinilla on ainakin helvetin ruma paita. Ihan vitun ruma. No, me pelataan nyt siis Franklinin. No, saadaan ainakin hienompi auto, mitä meillä oli äsken. Tässä mennään gas stationa. Miksi mun pitää kiertää täältä? Tää on joku tommonen mutkan kautta mennään. Tähän mennään tekemään. Mennäänkö me räjäyttää sitä paikkaa vai mennäänkö me vaan tankkaamaan tää auto? Tähän tarvii tankata todella paljon. Jo tuonne ennen videoa aina käydä tankkaan nää autot, että pystyy ajaa sitten mahdollisimman pitkälle. Lepä kuluu kuitenkin niin paljon koko ajan. Mä taisin mennä taas tuttuun tyyliin ohi. Otetaan noin paskat pois tosta teestä ja hypätään tästä alas vaan. Tää autohan ei voi mennä katolle, niin tämähän kääntyy tästä näin hienosti. Näin. Mutta huomasi, että puskuri vaan irtos. Takapuskuri irtoaa kohta, mutta sen nyt ei paljon menoa haittaa. Sitä, mitä helvettiä sä pappa teet? Tää hajaa tää auto ennen kuin me päästään tonne pisteelle. Konepelti lähtee, noin se lähti siinä. Takapuskuri roikkuu jo sen verran paljon, että se putoo seuraavaksi. Eikä tää auto enää kuljekaan mihinkään, kun noin papat tulee perkele eteen tuolta noin ja heittää liina kiinni. Taas, mitä mä täällä oikeesti teen? Pitäisikö mun seuraavaksi tätä peliä tai jotain? Mä en niinku ymmärrä, kuin vaikeutta karttaa lukea tän tästä ramppia ylös. Olisi hyvä, kun navigaattori puhuisi, mä kuulisin sen täältä jostain napista. Johon tulee napista tohon korvaan, mä kuulisin, että joo, käänny tonne ylös tonne ramppiin. Noniin. Ja on muuten pitkä ajomatka taas tässäkin tehtävässä. Ja hemmetin pitkä. Mä en tiedä minkälaista musaa te nyt kuuntelette, sillä mä en kuuntele tällä hetkellä mitään. Mä pelaan taas ilman ääniä. Mä en jaksanut laittaa tuon headsettiin tuon pleikkariin edes kiinni. Saamaton kun olen. Mä oon täällä soittaa taas Michaelille ja jauhaa taas paskaa sit senkaan niinku aina. Tuolla betonirekalla olisi varmaan siisti vedellä tää. No, onpas nyt pitkä matka, helvetti. Oli jo hyvä fiilis tästä tehtävästä, mutta tää lässähti tähän, että mä ajetaan autolle joka noin pitkälle johonkin aseita. No periaatteessa ei tää ehkä läsähtänytkään, koska me mennään kuitenkin aseet hakemaan sit, tai tonne ainakin, ei vittu, ei se mene ehkä tonne asekauppaan. Ja tunnelma läsähti jo tähän, kun ajetaan näin pitkälle johonkin turhaan mestaan. Oho. Täällä on paljon hienoja autoja. Tää muunkin ihan hieno. Eli puutu ku konepelti ja vähän maaliin ja puskuriin sun muut. Katossakin joku jälki jo. No, kyllä tää on ihan hyvä lähteä kisaat täällä, kun tää auto on ihan paskana. No ei täällä näköjään kuljekaan enää mihinkään. Pitäisikö mun niinku vielä voittaa tää sitten? Ensimmäinen, vai onko tää toinen kisa, minkä mä ajan tässä? Kyllä tässä vissi oli jotain muitakin kisoja joskus! Onneksi ei pudottu. Ei vittu, mä oon väärä kaista. Jaa! Mä en siitä lähtenyt kuin puolet vauhdista pois. Mennään takas tonne omalle kaistalle. Tuttu ja turvallisen ympäristö. Ajetaan tätä
oikeeta laitaa. Tönnitään noita autoja pois eestä, kun meillä on niin hyvä vauhti. Ja mehän päästään noista kaikista ihan liitämällä vaan ohi, niin helppoa kauraa. No kyllä ne vielä näkyy tuolla eessä, mutta mä en niinku kuvittelekaan, että mä voisin voittaa tän. Mä ootan sitä, että tää menee failiksi ja sit mun auto onkin yhtäkkiä kunnossa, kun tää alkaa uudestaan. Ja yhtäkkiä mun vauhti hyytyi tossa vieressä, kun oltiin. Toi lähti tuolta vastaan tulevia kaistalta vähän oikoon, totta että se törmäis. Vai tässä pitkä matka, tässä ei ole mitään matkaa tuo kartassa eikä mitään. Ei kai mun pidä mitään voittaa silloin sitten. Luulen, että tuolla olisi joku matka ja kauhean monta sekuntia on ajettu ja mones mä oon ja näin poispäin. Pitää vaan ajaa vissiin perässä. Ja jos varmaan jää sit liian pitkän matkan päähän noista, niin sit tulee varmaan joku fail vaan. Eiköhän tää ihan piece of cake sitten. No niin, täällä taas amatööri moka. Loppu videokamerasta tai muistikortilta tilaa, tikellä vähän poistelee. Tässä ei nyt kauheasti mitään kummosia kerännyt tapahtuu, koska mä sain pelastettua tilanteen kuitenkin aika hyvin. Elikkä me ajettiin, mä pistän vähäksi aikaa, tai no en mä mitään pauseja tähän laita. No, kuitenkin ajettiin sillä Franklinillä näiden parin tyypin kanssa. Jossain vaiheessa soitti sitten tälle Michaelille ja Trevorille, että me ollaan nyt tulossa ja nää lähti sitten tämmöisellä kyttämobiileilla näiden perään, ajetaan tämmöisellä pärrällä. Varmaan ilmeisesti pitäisi vähän niinku boostaa noin sitten, kun noin äijät sluivaa näin pois päin. Tää pitäis nyt saada aina kiinni, mä en tiedä, että ajaako toi Franklin sitten tuolla. Ui hytto, toi Trevori tuli tosta nätisti vaan kiilaten melkein enää. Ei siinä mitään, tuo Trevor on kova jätkä, se on paljon piiskasempi kuin tää Michael, mutta nyt se jotenkin muhii tos ees mun pitäis keulasta sit kotoa ja vähän potkii siihen vauhtiin tohon jätkään. Sen pitäisi ottaa noin kiekä muun. Ei tuu mitään näin, kaasu pohjas vedetään, mutta ei saada noita autoikin millään. Mä ajattelin, että se olisi ollut idea se, että me otetaan noin kiinni, mutta ei ehkä sit olekaan. Seurataan nyt niitä poikia, mihin ne menee. Koitetaan tehdä parhaamme. Toi Trevorihan tossa tekee paljon paremman työn kuin meikäläinen. Piiskaa pyörää niin perkeleesti. Nyt ollaan muuten jossain Landella. Nyt alkaa olla vähän siistimpää mestaa. Kun noi kaupungin huudit, missä ollaan joka tehtävässä oltu. Ei ollakaan paljon oltu täällä kaupungin ulkopuolella vielä. Hieno homma, että päästiin tännekin pitkästä aikaa. Viimeksi joskus Trevorilla ollaan oltu täällä. Alkaakin maistuu jo oikeesti pullea pölylle toi kaupunki. Sehän se toi Franklinin lähtee tuolla punaisella autolla ohittelee näitä kaiffareita. Se koittaa vähän hidastaa poikia, me saadaan sinne kiinni. Oi, siinä on tiukkaa mutkaa. Onneksi ei tullut vastaan, tuli jo tolleenkaan. Me oltais oltu naamallaan tuolla jossain maassa ja Michael olisi itkenyt sen takia, kun naamaa oli ihan ruvella. Nyt tulee taas paljon näitä autoja. Onneksi on pyörä, niin tää pääsee hyvin puikkelehtiin. Paljon helpompaa. Nyt toi Franklin kyllä muhii tossa vähän liikaa. Alkaakaan se auto hajoo. Tätä. Nyt ne vaan yhtäkkiä pysähty. Aha. Loppuksi. Gasoline pojilt. Ei jumala, toi kovan näköinen toi Trevori vittu. Sopii hyvin. Ajokortit ja rekisteriotteet pojilt jos sais. Hyvin jäänyt toi pyyhkeen sulka tohon keskelle. Mä en usko, että se pitäisi ihan tollain olla. Dodi. Viskas ton toisen kortin vaan tonne jonnekin maahan. Hyvä Michael. Tää Trevorin Michael on melkein veljeksi, kun käytiin vähän parturis laittaa partaa ja vettiin näille, niin nää on vähän samannäköisiä. Joku pyyhe pitäisi ottaa noin parrat sun muut helvettiin. Kai ne pitää johonkin videoon sit poistaa. Mun mielestä on aika seksikkäät. Eikä mun nyt pidä mitään vaihtaa. Tuo lukee, että en mä vaiha, mä haluan ajaa tällä. Nää pitää nyt viedä nää autot sit johonkin. Ilmeisesti pöllittiin nämä. Makee vehje. Tää kulkeekin vielä ihan hyvin.
Nyt on niinku hyvä fiilis, kun pääsee piiskaamaan tällä auton niinku kunnolla. Tää Landella on niin hyvä vetää vaan täysiä koko ajan, pitkiä suoria, eikä tarvii koko ajan kääntyä. Varoin noita vastaan tulevia autoja niin paljon. Mä osaan siellä kaupungissa oikein puikkelehtiä näillä autoilla vielä. Ui, mitä toi äijä tekee? Melkein tuli kylkeen, mutta ei onneksi tullut kuitenkaan. Nyt on helvetin pitkä ajomatka taas. Mitä toi rekka pomppas tosi yhtäkkiä? Mitä helvettiä? Se ei kukaan osunut tai mitään, se vaan yhtäkkiä peräpomppas ilmaan. Saatiin joku uusi kontakti. Todella pitkä matka kyllä kyse. Ei saatana, mitä täällä tapahtuu? Älä! Tuolla olisi sale ollut jotain vettä ja olisi tullut mennyt paskaksi tää auto. Se olisi vaan upannut sinne. Se olisi ollutkin sit siinä se tehtävä. Miksi tää pitää olla näin? No niin, tää on tällainen kaista. Ohituskaista päättyy. Ja rekat tulee mun eteen. Just tossa edellisessä videossa pääsin sanomaan, että nämä videot on tätä ajamista, mutta tää video on todellakin ajontäyteinen video. Tää mun hieno auto menee ihan paskaksi. Jumalautaa. Tää on monta, 3 mailia melkein jäljellä. Se on aika pitkä. Tällainen alle 2 mailin matkakin tuntuu pitkältä, mutta nyt on vielä niinku tuplat siihen, jolla on kuitenkin ajettu tosi paljon jo. Eka se oli Franklinille, sit sen jälkeen noin tuolla ajokohan Michaelille. Joo, mä ajoin Michaelille ja nyt sen jälkeen ajetaan taas täällä Michaelilla uudella autolla. Yhteensä varmaan joku, se nyt ihan valehdella, niin varmaan joku 6, 7 tai jopa 8 mailia tulee ajettua tässä videossa aika paljon. Ui. Ja noita amatöörimokia sattuu aina välille, että unohtaa kameran tyhjentää tai jotain, niin nää kuvaamista aina kusee. Mä yritän niinku aina olla sillä, että kaikki pelit ja vehkeet olis niinku kunnossa, mutta ei ne aina oo. Ui hitto! Tossakin oli taas joku hieno juttu, että yhtäkkiä näky toi auringonvalo tosta katon läpi, vaikkei pitäis näkyä. Kaiken näköisiä juttuja tästäkin pelistä löytyy, mitä olisi voinut korjata jo ennen kuin on peli julkaistu, mutta näin ei ole pojilla päässyt käymään. Taas vähän päästetty keskeneräistä peliä markkinoille, mutta pukeja aina löytyy peleistä näin pois päin. Alkaako tämä matka niin vaikuttaa siltä, että me tultaisiin kohta päätökseen? Aika hyvältä vaikuttaa. Meikäläinen kyllä ihan ehdoton kingi tässä ollut nyt. Näin. Pojat on varmaan lähimaillakaan, nyt tulee varmaan 15 minuuttia myöhemmin. Mä oon päässyt tonne targettiin. Ei vaan kyllä ne ihan hyvin tulee perästä ollut kattoilta karttaa. Ei kuitenkaan ohi ole päässyt missään vaiheessa. Ui, nyt ollaan kusessa. Ei oo pitkä matka, nyt näkyy karta, että oltais perillä. Tai tämmönen autoryöstö missioni varmastikin. Ei varmasti kauheesti enää mitään muut tehäkään sitten. Mä en usko, että tää tehtävä jatkuu enää tästä pitemmälle. Oli ihan kiva tehtävä pitkästä aikaa tällainen autoryöstö. Ja saatiin 2 todella upeat autoa. Mitähän tässä nyt? Niin näille piti vissiin 5 autoa käydä pölliin tai jotain tälle yhdelle tyypille, se uusi tyyppi. Nyt saatiin varmasti nää 2, mä en tiedä onks tää 3 sitten joku. Mutta varmasti tullaan näkemään lisää tämmösiä tehtäviä, missä pöllitään lisää autoja. toi on ihan fiilareista jätkä vai mitä? Mulla on täällä salalimppa. Autot lähtee jo tosta pihasta. Mitä vittua, ja tää onkaan sama tyyppi mikä oli tossa alussa. Tää Trevori on kova jätkä kyllä. Trevori käy taas kuumana. Toi on vittu äijä. Vai tykästyköhän se vaan tohon naiseen, niin se esittää tolle nyt sitten kolla, että se on kovaa poikaa. Kyllä. Älä nyt sano, että tää tehtävä vielä jatkuu. Kyllä se taisi olla siinä. Päästiin tää tehtävä läpi ja mehän seivataan. Ja ollaan näköjään päästy jo 38% tässä pelissä. Tää oli tällainen tehtävä tällä kertaa. Mä toivon, että tykkäsitte vaikka vähän taas video kusi. Nyt meillä on pari tehtävää ja
me vaihdetaan seuraavaksi tuolle Franklinille, koska ne pitää tehdä Franklinillä. Seuraavaksi jaksossa Franklinia. Se on moro.